Tervetuloa ennakkohaastatteluun. Tänään meillä on haastattelussa ankkureiden pelaaja Onni Juurekko. Onni, nyt on juhannusta olet vietetty ja päästään pelien makuun. Tänään on kova ulkopelijoukkue vastassa, eli Sotkamo Jymy. Miten lähdetään voittoa tuolta Sotkamosta oikein hakemaan? No omia perusjuttuja ja sitten haastamaan lähdetään. Että kyllä siellä on ihan voitettavissa oleva joukkue, kun pelataan vaan hyvää pesistä. Nyt on noin puoliväli pelejä pelattu, niin onko minkälaisia merkittäviä muutoksia joukkueessa huomattavissa tänään? No tänään tuo Ihamäen Lauri pelaa kakkosvain paikkaa ja itse tuun siihen sipariksi. Et se on muutos ja nyt sitten vaihtui kakkospelijohtaja, niin Santeri Särkinen tekee tänään debyytin siinä hommassa. Niin katsotaan miten menee. Onko tuo siepparin paikka sulle itsellä oikein tuttu? Joo, on aika tuttu, että viime kauden pelasi ykköspesistä siinä käytännössä koko kauden ja tälläkin kaudella siinä pelaillut. Että ihan tuttu paikka. No vielä semmoinen, kun teit tuossa Hyvinkään tahkopelissä Superpesis debyytin ja ykköskolmosessa lähdetään hakemaan karvausta, niin jännittikö yhtään, kun siinä on Korhosen Juha tai Niemen Juha siinä mailan varressa? No kyllä kieltämättä vähän oli perhosia vattas, mutta ei tullut pallo päin, niin selvittiin siitäkin. Vielä viimeinen kysymys, että miten juhannus meni? Ihan rauhallinen juhannus oli, että hyvin meni. Joo, kiitos ja tsemppii peli. Kiitos.